Tervetuloa Tuomaksen Musanurkan joulukalenteriin. Joka päivälle on minuutin uusi video uudesta soittimesta. Tässä on tsembe. Tsembe on afrikkalainen perinnesoitin. Ja tässä tärkeää on se, että täällä alhaalla on tämmöinen ilma-aukko, mistä kaikki ilma tulee ulos. Jos se on peitetty tällä lailla, niin sieltä ei oikein kuulu kovin kummasta bassosoundia. Mutta kun sä vähän rautat sitä, niin alkaa kuulua. Ja yleensä tsempeä soitetaankin joko tällä ihan sylissä, tai sitten tällä kaulahinnalla sen saa roikkumaan täältä mukavasti tänne kainaloon. Yleensä tsempeet on vielä vähän tätä isompia, mutta tää on nyt tämmönen pieni malli. Tsempestä yleensä opetellaan kaksi eri lyöntitekniikkaa. Eli jos sä täältä reunalta lyöt parilla kolmella sormella tähän reunaan, tulee tommonen aika korkea ääni. Sitten täältä keskeltä kovalla kädellä kun lyö, tulee tämmönen bassosoundi. Ja näitä sitten yhdistellään vaikka boom, kah, boom, boom, kah. Tuomaksen musanurkkaa.